Moikka kaikki katselijat! Minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 9. Lego Harry Potter -läpipeluun jaksoa. Viime kerralla kun ollaan jatkettu tätä pelailua, niin se on tainnut olla itse asiassa tuossa meitsin joulukalenterissa ja striimin paikkeilla. Täytyy itse asiassa ihan rehellisyyden nimissä sanoa, että ennen kuin kävin katsomassa YouTubesta, että mitä ihmettä viime jaksossa on edes tapahtunut, niin mä oon unohtanut ihan täysin koko asian. Mutta homma on tosiaan seuraavanlainen, että me ollaan nyt täällä Harry Potter-pelailun parissa tosiaan pelaillaan tätä vuosinumero 3. Ja Harry on saanut tämän ihme-kartan, joka näyttää kaikkien ihmisten liikkeet ynnä muut salareitit. Mä tosiaan kattelin, että viime jaksossa me ollaan seikkailtu siellä Tylyahon kylässä, jonne Harry ei olisi oikeasti saanut mennä, koska sillä ei ollut sitä mitään liian ihme-allekirjoitusta, mutta sitten Fred ja George, eli nämä Ronin veljet, pelastivat Harryn nahan, ja sitten päästiin sinne, mutta joo. Nyt tämän kartan avulla me onnistuttiin näkemään tämä yksi kaveri, jonka pitäisi olla tietojen mukaan kuollut. Mä en muista, mikä hänen nimensä on jälleen kerran. Musta tuntuu, että tässä välissä kukaan ei oikeasti enää edes ylity siitä, että mulla on tää mun Harry Potter-tietämys luokkaa Y. Mä en tiedä, keitä nämä hahmot tässä pelissä on, koska... Siis jos mä oisin fiksu kaveri, niin mähän ottaisin aina niin kuin ennen jokaista jaksoa selvää siitä, että mitä tässä jaksossa tulee tapahtumaan ja keitä hahmoja me esimerkiksi nähdään ja muuta vastaavaa. Ne saa sitten kertoa ne nimet, mutta ei se nyt ole niin tarpeellista. Mä luulen, että mun videoissa on tämmönen niinku ihan täydellinen faktapohjaisuus just kaikkien nimien tai muiden vastaavien kanssa ei ole ikinä ollut se juttu, niin en mä jaksa niin paljon välittää siitä. Mutta joo, nyt on tosiaan yö ja siis tää Harry on kyllä niinku siihen nähen, että mehän oltiin sillä Tylyahossakin jo niinku luvatta, niin nyt me ollaan sitten täälläkin vähän niinku luvatta, koska yöllähän pitäisi tietenkin olla nukkumassa ja valmistautua ahkerasti seuraavaan koulupäivään, mutta Harry ei ilmeisesti tämmöset jutut kiinnosta. Siitä saatiin tuo punainen avain, ja mä luulen, että tuossa chestissä on tuo toinen avain, kyllä. Mutta joo, tosiaan, nyt koska tää on Lego-pelipelailu, joka on menossa, niin mä ajattelin, että voitais puhua nyt semmoisesta aiheesta kuin Lego Star Wars The Skywalker Saga, koska se peli sai vihdoin julkaisupäivän, siis mikäli ette ole tuota Lego Star Wars Skywalker Sagaa niinku seurannut tavallaan ilmiönä, niin sehän siis muistaakseni vuoden 2019 E3-messuilla kesällä, eli nyt tätä videota kuvatessa niinku 3 vuotta sitten, kerrottiin, että joo, tämmönen Lego-peli olisi tekeillä, ja se tulee olemaan tämmönen kaikki aikojen massiivisin kaikki 9 Star Wars-elokuvaa kattava peli. Ja meikäläinen oli sitten tietenkin ihan kikseissä sen kanssa, koska mä nyt oon Lego-peleistä tykännyt aina, ja erityisen Star Wars on kanssa ollut silleen niin kuin lähellä sydäntä. Ja siis mä en muista, milloin sen Skywalker-saagan on edes alun perin pitänyt tulla, mutta sille pelille on annettu joku niinku 3 tai 4 eri julkaisupäivää, ja sitten sitä on aina vaan lykätty. Mutta nyt tosiaan tuossa tammikuun alussa 2022, eikä 2021, siis tää on kyllä kans niinku toinen juttu, että aina kun vuosi vaihtuu, niin mulla kestää ihan järkyttävän monta, niinku mulla menee pahimmillaan 1,5 vuotta, että mä opin sanomaan, että nyt on vaikka vuosi 2022, eikä 2021. Ja sitten se on aina parasta, jos pitää johonkin niinku tyylin työsopimukseen kirjoittaa, että milloin tää on allekirjoitettu, niin siellä lukee aina 2021, koska mä oon niin taitava näiden vuosilukeen kanssa. Aina, mutta joo, kuitenkin. Niin, nyt tämän tammikuun 2022 alussa me saatiin vihdoin semmonen oikeasti pitkä traileri, siis se oli joku tyylin 6 minuuttia, semmonen pitkä gameplay-traileri, ja siinä nyt sanottiin, että se Lego Star Wars Skywalker-saagan pitäisi vihdoin tulla 6. huhtikuuta. Ei pitäisi tulla 6. huhtikuuta, kun 4. huhtikuuta pitäisi tulla. Ja mä toivon, että se peli pitää, tai siis että se julkaisupäivä pitää tällä kertaa paikkaansa. Mutta nyt mä oon kyllä niinku ihan 110% varma siitä, että se tulee myös pitämäänkin paikkaansa ihan vaan sen takia, koska siis me ei olla saatu niinku siitä pelistä oikeasti 3 vuoteen mitään kunnollista traileria. Siis semmoisia pikku tiisereitä on tullut, mutta ei mitään niinku noin isoa. Nyt tuli oikeasti siis 6 minuutin kokonainen trailer, jossa näkyy niinku kaikista elokuvista ihan hirveä määrä kaikkea tietoa, niin on kyllä siis tosi innoissani siitä, että se Skywalker-saaga nyt vihdoin tulee. Ja itse asiassa ihan siinä samana päivänä, kun se julkistettiin tulevaksi se Skywalker-saaga, niin se tuli myös Steamiin ennakkotilattavaksi, ja meikä kävi itse asiassa ennakkotilaamassa sen Steamistä. Mä olisin voinut tietenkin hommaa sen fyysisen version, mutta come on, mulla on joku Nintendo Switch, ja mä haluan niinku kokea sen Skywalker-saaga niinku sen täydessä mahtipontisuudessaan. Ja musta tuntuu, että Nintendo Switchin pahimmillaan joku 720p resoluutio, jolla se peli tulisi kuitenkin pyörimään, niin se ei tee oikeutta sille pelille.
Siis eihän toki nyt Lego-pelit ole mitään tuota niinku, harvemminhan ne nyt mitään niinku grafiikan täysosumia tai semmoisia mestariteoksia, joiden niinku grafiikkaa muistellaan vielä monen kymmenen vuosien päästä, niin ei ne toki siis semmoisia olekaan, mutta mä koen, että se Switch-versio tulee olemaan pakostakin sen verran köpön, että mä haluan pelaa sen PC:llä. Toki, siinä on sitten vaan se ongelma, että kun mä tosiaan nyt siis ennakkotilasin sen, niin mä pystyn siis pelaamaan sitä heti silloin 4. päivä huhtikuuta, kun se tulee. Tai mä pystyn pelaamaan sitä 4. päivä huhtikuuta, jos tää mun Xboxin käyttöjärjestelmä, koska mä oon nyt viimeisessä jokaisessa videossa selitellyt siitä, että mulla ei ole enää Windowsia mun koneella, ja nähtävästi tuli mainittua siitä nytkin. Niin jos tää mun käyttöjärjestelmä vaan antaa mun pelaa sitä tuota Skywalker Sagaa silloin 4. päivä, kun se tulee, koska siitähän tosiaan mulla on siis tällä hetkellä Linux-pohjainen käyttöjärjestelmä, ja Skywalker Saga ei virallisesti ole Linuxille tulossa, joten saa nähdä mitä käy, mutta kuitenkin mä oon aika toiveikas sen suhteen, että mä pääsen pelaamaan heti sitä silloin 4. päivä, koska siis Valve, eli tää yhtiö, joka kehittää Steamia, niin niillä on siis sen niminen työkalu kuin Proton, ja Proton mahdollistaa tuota sen, että pystyy pelaamaan Windowsille tehtyjä pelejä nyt esimerkiksi Linuxilla. Se toimii oikeastaan likimain täydellisesti kaikkiin tarvittaviin yksin peleihin, joita mä oon pelannut, niin saa tosiaan nähdä, että mitä siitä Skywalker Sagasta tulee. Siis tosiaan mä voisin syvällisemminkin käydä sitä tuota 6 minuutin traileria lävitse, mutta ehkä tyydytään tällä kertaa semmoisen ihan peruspohdiskelun, koska siis se mikä mut niinku yllätti kaikkein eniten ja kaikkein positiivisemmin sen tuota Skywalker Sagan kanssa, niin siitä nyt siis vahvistettiin, että tuota siihen on tulossa semmonen Mumble Mode, eli siis mumina mode, koska just vaikka tässäkin Lego-pelissä ootte niitä katsiineja nähneet, niin nämä hahmot ne ei siis tosiaan puhu lainkaan, ja vaan mumisee, myrisee, tekee kaikkia omituisia liikkeitä, semmoista perustyperää Lego-pelihuumoria, jota mä rakastin pienenä, ja rakastan vieläkin itseasiassa aika paljon, koska se on parasta. Niin tuota, Skywalker Sagaan tulee nyt vihdoin siis semmonen mumble mode, että mä sen koko pelin pystyy käymään läpi sillä tavalla, että siis mun mielestä, jos mä en ihan väärin ymmärtänyt, niin koko pelin pystyy pelaamaan sille, että hahmot ei sano mitään. Mä sitten toisaalta kyllä kans niin olin ymmärtävinäni semmoista, että se mumble mode on aluksi lukittu, mutta mä toivon, että se vielä muutetaan, koska mä kyllä haluan ihan alusta asti pelaa sen näillä alkuperäisillä mumina myrinä äänillä lävitte, koska se on just se syy, miksi mä rakastan Lego-pelejä niin paljon kuin rakastan. Ne on vaan kertakaikkiaan sitten niin kuin paras asia ikinä, koska mä en välitä siitä, että näissä on tosi aidon kuuluiset ja autenttiset äänet. Toki siis ei yhtään millään pahalla ääninäyttelijöitä kohtaan, yleensä Lego-pelit on kyllä ääninäytelty tosi hyvin. Niinku siihen budjettiin ja kaikkeen näihin, niin ne on kyllä siis äänennäyttely on ainakin minun korvaan ollut aina ihan menevää. Mutta siinä on vaan oma tunnelmansa, kun ne hahmot myrisee ja mumisee menemään, miten sattuu. Se on voi, että siis mä oon kyllä tosi hypeissäni siitä pelistä. Ja muutenkin kaikki, mitä siitä nähtiin, niin se kyllä siis näyttää tosi sulavalta. Ja mä oon ite nyt ehdottomasti sitä mieltä, että paljon parempi, että Traveller's Tales, eli sen Skywalker Sagan kehittäjät, on ottanut aikaa ja tehnyt sen pelin niin hyvin kuin se on tehty. Koska jos me oltais saatu joku semmonen tosi täysin keskieräinen, rikkinäinen peli, joka ei toimi yhtään, niin en mä ois ollut niin tyytyväinen siihen. Nyt tuohon on tulossa siis niin järkyttävä määrä kaikkia lisäsisältöjä, ja siis mitä kaikkea siinä oikeasti siinä julkaisutrailerissa olikaan. Että onneksi ottivat aikaa ja tekevät siitä hyvän. Kannattaa käydä katsomassa se tuota Lego Star Wars Skywalker Saga tuota release traileri. Se on kyllä hienosti tehty video todellakin. No mutta joo, se ehkä siitä. Sitten toinen asia, josta mä oon puhunut varmaan aina mun videoilla, on kouluhommat, koska joo, mä oon koululainen edelleen, se ei oo muuttunut yhtään mihinkään. Mulla oli tänään äidinkielen preliminäärikoe. Mitä tarkoittaa preliminäärikoe, joku saattaa kysyä? No preliminäärikoe tarkoittaa siis semmoista ylioppilaskokeisiin valmistavaa harjoituskoetta. Eli se on siis käytännössä ihan täysveroinen äidinkielen ylioppilaskoe, jonka lukee tosi vaan opettajat. Niin semmoisen kävin tänään tekemässä semmoisen äiken preliminäärikokeen. Ja tosiaan äidinkielen koehan on kahdessa osassa, että on lukutaidon ja kirjoitustaidon koe, niin mulla oli tänään se lukutaidon preliminäärikoe. Kirjoitustaidon preliminääri oli jo viime jaksossa. Siellähän tosiaan vähintään 3 tuntia pitää olla niin kuin oikeassakin ylioppilaskokeessa, niin meillä piti olla myös vähintään 3 tuntia nyt tuossa preliminäärissä, ja meni kyllä oikein hyvin. Ei mitään vaikeuksia siinä. Mä en tiedä kuinka pahasti mä kehtaan spoilaan näitä tehtäviä, ihan vaan täällä on joku toinen, joka ei ole vielä sitä reliä tehnyt, mutta no joo, ehkä mä nyt mä selitän. Siinä oli tosiaan äikän prelihän koostuu, tai lukutaidon koe koostuu siis yhteensä 2 osasta. On A ja B-osa. A-osassa on semmosia asia- ja mediatekstejä, niin kuin esimerkiksi uutisia tai jotain artikkeleita tai tämmösiä, ja niitä pitää sitten analysoida. Ja sitten tuossa äidinkielen kokeen B-osassa on näitä
apua, sanon nyt, kaunokirjallisia ynnä muita fiktiivisiä tekstejä, eli esimerkiksi runoja, jotain romaanikatkelmia tai muuta vastaavaa, niin tällä kertaa tehtävät, jotka minä tein äikän kokeesta, siitä preliminääristä siis, niin oli, ja tosiaan siinä on vielä sillä tavalla, että sun pitää vastaa niin kuin yhteen A-osan ja yhteen B-osan tehtävään, niin A-osassa vastasin semmoiseen, just tullut suunnilleen kokeesta, ei melkein muista, mitä siinä piti tehdä, mutta siis vastasin A-osassa semmoiseen tehtävään, jossa piti vertailla yhden tietokirjan ja siihen pohjalta tehdyn sarjakuvan tapaan esittää niinku tulen keksiminen, että miten ne eroaa ja mitä niissä on yhteistä, ja B-osassa oli perinteinen runoanalyysi. Oikein mainio äikän preliminääri, koet tykkään kyllä siitä, että semmosia, tai siis tuo oli niinku hyvä preliminääri, koska monet kokeet, joita, ja valitettavan monet YO-kokeet on kanssa semmosia, että ne on huonoja, ne ei siis vaan niinku esimerkiksi testaa yhtään semmosia asioita, joita on opetettu, mutta toi preli oli semmonen, että tosi niinku aivan suoraan, just niitä asioita, joita me oikeastaan kerrattiinkin kurssilla, niin tuli myös tuohon preliminäärikokeeseen, mikä on hyvä, koska niin sen kuuluisi mennä YO-kokeessakin, että jos tuon kaltaisia tehtäviä vaan olisi, tai jos toi olisi ollut YOK, niin mä olisin ollut tosi iloinen. No mutta joo, semmonen oli meitsin tiistai-päivä, tänään tosiaan on, ja tänään kyllä ole tiistai, kun tänään on keskiviikko. Siis huomaatteko, miten niin kuin hyvin mä oon taas perillä ajankulusta? Mä melkein muistan, mikä vuosi on, ja sitten mä melkein muistan, mikä päivä on. Siis nää on oikeasti nämä lukion koeviikot tämmösiä, kun meissä on siis se niin kuin, tavallaan hankala puoli, että siis kun niin, kuin, niin monena päivänä, tai siis mullekin on nyt niin kuin, silleen, että mulla ei maanantaina ollut koulua, maanantaina oli koulua, tiistaina ei ollut koulua, nyt tänään keskiviikkona oli. Kuitenkin kun mulla niin kuin, osa päivistä on semmosia, että mulla on ja ei ole kokeita, niin siinä menee ihan hirveän helposti sekaisin. Semmosta se on tää lukioelämä, mutta ei kai siinä. Ja joo, mä pääsin huomaamaan, että tän koko tason lävitte meni niin paljon taas tähän selittämiseen, että mä en kerennyt keskittyä yhtään pelaamaan, mutta ei kai se haittaa. Milloinpa mulla oikeesti olisi mennyt niinku, tai siis milloinpa mun videoissa oltais oikeesti joskus puhuttu siitä, mitä pelissä tapahtuu, eikä siitä, mitä mulle on käynyt. Koska mä koen, että mun, tai ainakin omasta mielestäni on paljon viihdyttävämpää selittää niinku just päivästä tai muusta elämästä, kuin aina vaan siitä pelistä. Toki sen pelin tähänhän täällä varmaan suurin osa on, mutta no, tottukaa siihen, että meitsi tulee selittämään siitä, mitä mulla tapahtuu elämässäni. No, mutta joo. Nyt kun on saatu nämä hölinät tältä erää hölistyä ja päästiin yksi taso Harry Potteria eteenpäin, niin voitaisiin lopetella tämä jakso tähän. Kiitoksia kovasti seurastanne. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkäystä, laittakaa kanava tilaukseen ynnä muuta vastaavaa, mitä nyt yleensäkin näiden videoiden jälkeen voi tehdä. Tässä välissä eipä mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!